Tervetuloa! Tässä Olma-sarjassa kirjailija Jarkko Tontti pohtii vieraidensa kanssa yhteiskuntaa, kirjallisuutta, politiikkaa, taidetta ja filosofiaa. Mukana silloin ja tällöin ripaus runoutta ja juridiikkaa. Ihmisen kautta mennään, yksityistä yleiseen ja takaisin. Jarkko Tontti podcastin vieraaksi saapui tänään Turun yliopiston oikeushistorian professori Mia Korpiola. Tervetuloa Mia. Kiitos, kiitos paljon kutsusta. Puhumme tänään ennen kaikkea historiasta ja oikeudesta, juridiikasta siis. Miten oikeuden maailma on muuttunut tässä vuosisatojen aikana. Mutta ennen sitä, perinteidemme mukaan muutama sana siitä, miten Mia Korpiolasta tuli Mia Korpiola. Eli syntyykö kiinnostus oikeuteen ja historiaan jo varhaisessa lapsuudessa, että koululainen Mia, oliko Helsingissä ja Vantaalla käynyt koulussa, silloin ne tiesi, että haluan ison oikeustieteen oikeushistorian professoriksi. No, miten Mia Korpiolasta tuli Mia Korpiola? No, ensin oli niin kuin tyttö ja poika, jotka tapas, ja sitten... Tätä olisi pitänyt tehdä historiaa siellä tätä kysymystä. Ehditkö tätä kysymystä tämän jälkeen? Emme mitään tule, niin kuin ei mistään, vaan siinä on aina joku tarina, että meistä on tullut, että me ollaan olemassa ylipäänsä, mutta joo. Ei todellakaan, siis historiakiinnostus on ollut ihan pienestä pitäen. Oli, siihen aikaan oli tämmöisiä moniosaisia teossarjoja, mitä kaikkiin sivistyneisiin koteihin hankittiin, ja semmoisia tietysti mielelläni lueskelin. Sitten tietysti tämmöinen, joka ehkä tuo monelle nostalgisia mielikuvia, kun Olipa kerran ihminen-sarja. Muistan hyvin, 70-luvulla syntyneet kaikki lapset. Sehän oli ihan ihana, ja mä oon itse asiassa ostanut sen myöhemmin. Mun pojat on molemmat tykännyt tosi paljon katsoa sitä sarjaa, ja mä en tiedä mistä kaikkea se on. Sitten sitä on syyttäminen niin kuin käsityksistä, historiasta ja tulkinnoista tai vastaavaa. Mutta... Siinä on sellainen vanha ja valistushenkinen, kansaa sivistetään, ote, jos muistan oikein. Joo, mutta ihan sille kiinnostavalla tavalla lapsia, silleen, kun siellä samat hahmot seikkailee niin kuin historiassa niin kuin vaiheesta vaiheeseen ja kulttuurista kulttuuriin, ja väillä niin kuin nämä samat ihmiset eri kulttuureissa soti toisiaan vastaan. Niissä tilanteissa sitten tuli tämmöisiä hauskoja tilanteita. Ja. Mutta tosiaan, ja sitten mä leikin myöskin tämmöisiä arkeologialeikkejä, että kaivoin ruukun sirpaleita maahan ja leikin, että ne on jotain tämmöistä anatolialaista kivikautista tai pronssikautista, tämmöistä jotain muinaiskulttuurin jäänteitä, niin kuin tyyppiä Troija, tai mä en osaa edes lausua niitä. Toijala, Troija, joku yhteys, niin. Mutta sitten taas mä en halunnut tulla opettajaksi, historian opettajaksi, joten pohdittuani oikeikseen ja valtsikan välillä päätin, että oikeustieteellinen tiedekunta on ehkä järkiratkaisu. Mutta sitten kun mä olin siellä tiedekunnassa, niin kyllähän se oikeushistoria rupesi niin kuin vetämään tosi paljon puoleensa. Missä vaiheessa? Kyllähän on aika opintovaiheen alkuvaiheessa ne oikeushistorian opinnot yleensä. Joo, kyllähän se siinä jo, silloinhan oli vielä Ylikangastalossa. Hänhän oli erittäin tämmöinen vaikuttava luennoitsija, veit sanat suusta, muistat itsekin. Kyllä. Siellä. Ja samoin Jukka Kekkonen, jonka luennoilla olin, niin myöskin näitä tämmöisiä suuria linjoja popularisoi vauhdikkaasti. Ja kyllähän se viehtymys siihen historiaan oli jo selvää siinä opintojen aikana, että se jotenkin semmoinen ulko-opettelu ei ollut mulle ominainen tapa, eli ne tentit meni niin kuin vähän aina niin kuin jollain tyydyttävillä tiedoilla yleensä läpi, kun en jaksanut opetella ulkoa jotain nippeleitä, mutta sitten tämmöiset niin kuin just oikeussosiologia, oikeushistoria, nämä yleistieteet, niin ne sopi paremmin ikään kuin mullaiselle ajattelulle, missä pohditaan syitä ja seurauksia ja tämmöisiä niin kuin linjoja. Eli teit sitten jo loppututkielman oikeushistoriasta, vai? Joo, tein. Mä opiskelin kyllä silloisen mieheni kanssa samaan aikaan myös tuon poliittisen historian aprobaattorin. Tuli vähän niin kuin ikään kuin nykypoliittista historiaa sitä kautta myöskin, mutta joo,
Kyllä, tein sen oikeushistorian sen gradun ja se oli semmoinen vähän koepallo, että onko musta siihen. Et tuntui jotenkin siltä, että haluaisi tehdä oikeushistoriaa työkseen, mutta onko siihen mitään mahdollisuutta. Et aukeaako mitään semmoista paikkaa, että siitä voi tulla elanto siitä omasta ikään kuin intohimon kohteesta. Ja siitä sitten kuitenkin niin kuin päätin tosiaan kokeilla sen gradun kautta, että pystynkö mä siihen, että onko mulla niitä valmiuksia, mitä siihen tarvitaan. Että jos kirjoitan hyvän gradun ja saan hyvän arvosanan, niin sitten ehkä voin jatkaa niitä haaveita, mutta jos se menee ihan penkin alle, niin sitten ehkä voi ryhtyä tavallisiin juristin hommiin. Varmaan mennyt aika hyvin, jos nyt olet sitten professori, niin ihan riskinottona ehkä, mutta viisas harkittu riski. No kyllähän mä sitä kauan väkersin niitä maanpetosoikeutta ja maanpetosprosesseja Englannissa Henrik VIII aikana. Aika vaativa noin niin kuin maisterivaiheen. Joo, no ei nyt hirveästi niin kuin alkuperäislähteisiin, mutta siis kyllähän siihen ihan hirveästi tein töitä sen eteen, että et siinä mielessä. Ja sitten valmistumisen jälkeen niin kuukauden päästä siitä avautui tämmöinen assistentin sijaisuus. Aika kiva tiedekunnassa. Sattuma. No siinä niin kuin napsahti just kohdalleen ja sitten päätin, että tässä mennään ja kaikki munat samaan koriin ja katsotaan miten pitkälle se kantaa ja tähän se on kantanut. Ihan hyvin on kantanut. No joo, siis mut onhan se tarkoittanut niin kuin pari vuosikymmentä pätkätyöläisenä niin, vähän niin kuin karkeasti ottaen, että mulla kävi siinä mielessä tuuri, että mä sain sen ensimmäisen pysyvän työpaikan reippaasti päälle nelikymppisenä, että on paljon hirveän hyviä tutkijoita, joilla ei ole käynyt yhtä hyvä tuuri. Jotka ei koskaan yliopistollisia niin kuin pysyviä työpaikkoja. Niin. Et siinä mielessä mä oikeasti olen erittäin kiitollinen, että mä saan tehdä tätä työtä ja tutkimus ei ole koskaan niin kuin tuottanut pettymystä. Et monet asiat yliopistoelämässä on tuottanut pettymyksiä. Matkalaskujen täyttämiset kuulemme. Moni inhoaa matkalasku. No, matkalaskut on vaan sellainen pieni ongelma, että pikemminkin sitten tämmöiset niinku, epäoikeudenmukaisuuden kokemukset tai tämmöiset niinku, systeemitason ongelmat. Mutta tämmöiset pienet matkalaskuasiat, niin ne nyt on semmoinen hetkellinen pieni päänsärky, mutta tutkimus ei ole koskaan tuottanut mulle pettymystä tai... Se on aina semmoinen, missä niin kuin unohtaa itsensä, kun pääsee siihen flow-tilaan ja pääsee sille tutkimusmatkalle tai se pääsee tekemään sitä salapoliisityötä ja ikään kuin menneisyydestä kaivaa esiin niitä asioita, jotka pikkuhiljaa, niitä, voisiko sanoa, palapelin paloja, ja kun niitä kerää tarpeeksi, niin niistä rupeaa muodostua se kuva. No mennään nyt ihan, kun on oikeushistorian professori, niin kysytäänpä nyt ihan sitten isoja kysymyksiä. Että mitä on oikeushistoria? Kun suurin osa ihmistä ajattelee, että no juridiikka on sitä, mitä nyt suurimmaksi osaksi tietenkin onkin, lainoppia, voimassa olevan oikeuden systematisointia ja tulkintaa. Ja sitten on historioitsijoita, joita on lähinnä humanisteja jonkin verran tuolla yhteiskuntatieteissä. Niin mitä tämä oikeushistoria nyt on? Se on kuitenkin osa oikeustieteellistä tiedekuntaa, ja sinäkin olet oikeustieteen tohtorikoulutukselta siitä. Kyllä. Niin mitä ihmettä? No tämä vastaus, jos se kuulostaa vähän luentomaiselta, niin pahoittelen. Mutta se on siis sitä, mitä siis tähän kysymykseen mä aina kerron opiskelijoille joka syksy uusille fukseille, että mitä oikeushistoria on ja miksi sitä opiskellaan. Et siis sillä mä tarkoitan kaikki luentomainen. Kyllä. Elikkä oikeushistoria tutkii siis oikeudellisia ilmiöitä menneisyydessä. Eli ne aiheet on oikeuden kentästä erittäin laajasti ymmärrettynä. Eli ei vaan vanhaa lainsäädäntöä, ei missään nimessä, vaan kaiken maailman oikeuskulttuureihin liittyviä asioita, kuten oikeudellisia professioita tai oikeudellista taidetta tai rakennuksia, arkkitehtuuria tai muita artefakteja. Se voi olla käsitteiden tutkimista toki, mutta niin kuin, siis tässä on toki erittäin paljon erilaisia koulukuntia. Ja aatehistoriakin kyllä, on osana ihan, kyllä, että miten oikeustiedettä on tutkittu. Kyllä, tai opetettu, tai miten joku käsite on levinnyt tai muuttunut tai jotain tällaista. Mutta Suomessa nykyään ymmärretään oikeushistoria tosi laajasti.
Mutta toki on tämmöisiä koulukuntia, esimerkiksi Lahden toisella puolella, Tukholmassa on tosi erilaisia käsityksiä siitä, mitä oikeushistoria on. Kiinnostavaa, tästä en ole kuullutkaan. Mitä ihmettä? Joo, onnistaan suomen kielellä, että kollegat Tukholmassa ei nyt ehkä ymmärrä tätä, mutta siellä on erittäin niin kuin tämmöinen aatehistoriallinen ja ajallisesti kapea, että siellä oikeastaan Tukholmassa on perinteisesti tehty semmoista tutkimusta, joka on niin kuin 1800-1900-luku ainoastaan, ja pelkkää niin kuin oikeudellisen doktriinin historiaa. Eli tämmöiset yhteiskunnalliset niin kuin lähestymistavat, kuten esimerkiksi miten yhteiskunnan muuttuminen korreloi oikeuden muuttumisen kanssa, tai mitä tavallinen ihminen tiesi oikeudesta, tai miten hän pystyi käyttämään oikeutta tai oikeudellisia prosesseja, oikeusprosesseja omien tavoitteidensa ajamiseen. Mitään tämmöistä siellä ei niinku harrasteta ollenkaan. Hyvänen aika, mutta jos nyt oikein ymmärrän, niin olet ollut siellä paljon tekemässä tutkimusta ja yhteistyötä. Joo. Teet, niin onko ne ihmeissään, että mitäs nuo ugrit tuolla Lahden toinen puolellakin? En niiden tukholmalaisten kanssa kauheasti, että ollaan ihan hyvissä väleissä ja tavataan totta kai näissä pohjoismaisissa oikeushistoriallisissa tapahtumissa, mutta itse edustan aika erityyppistä lähestymistapaa. Että... No entäs kansainvälisesti, Euroopassa kuitenkin ainakin ja maailmallakin? Kaikissa yleensä oikeustieteellisessä tiedekunnassa on oikeushistorian oppituoleja. Hirveän erilaisia. Jos nämä kaksi ääripäätä on, niin mitä hyvänsä siltä väliltä. Että se vaihtelee hirveästi. Ihan niin kuin, ei vain maista toiseen, mutta ihan yliopistosta toiseen. Että... Niin, miten sitten kun juristihistorioitsija, niin kun mä aina itse juristina aina niin törmää ja hetkittäin aina hämmentyy, ehkä nykyään vähemmän kuin ennen, mikälainen käsitys ihmisillä on niin kuin, ehkä niin kuin juridiikasta ja oikeudellisen maailman toiminnasta. Ja mä sitten mietin, että on ehkä erinomaisen hyvä, että oikeushistoria on tutkii juristi, joka ikään kuin ymmärtää sen vähän niin kuin, kun se on niin kuin oma maailmansa, jossa esimerkiksi sanoilla on omia merkityksiä, arkikielen termi kohtuullinen ja sitten juridiikan termi kohtuullinen. Ja mun kokemus on se, että todella monella ihmisellä menee, ne ajattelee niin kuin, sitä oikeudellista maailmaa, että se on ne lakitekstit. Sieltä löytyy jotain. Joo. Kun sitten sehän on niinku juristille vaan niinku alku, että oleellista on, miten sitä käytetään. Niin. Et no. onko siis, voiko ilman syvällistä juridiikan ymmärtämistä ikään kuin tehdä kunnolla oikeushistoriaa? Mä näin kärjistäen. En nyt halua, että loukkaan ei-juristi oikeushistoria kollegoiksi. En haluakaan tehdä sitä, että tietysti sitä oikeushistoriaa, niin kuin oli äsken puhetta, voi tehdä kovin eri tavalla, ja ne tutkimuskysymykset jo sinänsä ohjaa, että mitä lähteitä ja vastaavaa valitaan ja muuta. Mutta kyllähän, kun on juristi peruskoulutukseltaan, niin totta kai ajattelee käyttäen niitä käsitteitä, ja jos sanotaan vaikka hovioikeus, niin kaikille juristeille tulee heti päähän niin kuin mielikuvia ja sanoja ja käsitteitä ja kaikkea muuta. Ikään kuin se järjestelmä, missä niin, se on yksi kyllä, palikka. Et meillä on heti tietty käsitys hovioikeudesta, joka ei ole se maallikon käsitys. Aivan. Ja siinä on sitten hyvät puolet, että ymmärtää, niin kuin mikä siinä on se homman nimi, ja on tarkka käsitteissä esimerkiksi, mitä ei välttämättä sitten maallikko tarkoittaa niin kuin ei-juristi-oikeushistorioitsija tai ei-juristi-historioitsija. Ainakin hän joutuu näkemään erityistä vaivaa. Joo, kyllä. Niin ei ehkä ole yhtä tarkka siinä, mutta toisaalta sitten esimerkiksi historia-oikeushistorioitsijat on tietysti paljon vahvemmilla kaikissa metodologisissa kysymyksissä, koska me niin kuin juristin yleistutkinto ei anna siihen minkäänlaisia valmiuksia, että ei mitään vanhojen käsialojen kursseja tai mitään kursseja mistään lähteiden käytöstä tai lähdetyypeistä tai mitään. Mutta ilmeisesti siis tutkijakoulutuksessa te oikeusista. No se on se itseopettelu. Käsityö ammatin käytännön opettelu. Sit saa itse niin kuin hankkia ne valmiudet, mitä pitää. Oli se sitten niin kuin esimerkiksi latinan kielen taito tai jonkun muun kielen taito. Tai vanha ruotsi. Vanhat käsialat tai paleografia tai mitä hyvänsä sitten tarviikaan. Aivan. Sä oot joskus ainakin puhunut, en muista julkisesti vai näin kahden kesken, mutta niin kuin, mikä tärkeä ero on, miten taaskin vähän niin kuin sanoin äsken, että
ei-juristit eivät ehkä aina ihan ymmärrä se juridiikan omaa lakisuutta. Mm. Mutta myös toinen juttu, mikä tutkimusmaailman ulkopuolella mun mielestäni todella monilla on hämärä, että mikä on ikään kuin tutkimuksen niin vakavassa mielessä ja sitten tietokirjallisuuden ero. Mm. Niin. Että sehän on niin kuin tutkijoille useimmille aika selvä, mutta mun kokemus on maailmalta, että moni ihminen pitää nyt niin kuin sellaisia nyt suomenkielinen kirja Kekkosesta, niin se on varmaan nyt sitä sitten historian tutkimusta, niin. Mutta näinhän yleensä ei ole, niin. Vai? No siis tietysti kun puhutaan tieteen tekemisestä, niin siinä on tietyt kriteerit, jotka ikään kuin määrittelee sen, että mikä on tiedettä ja mikä ei. Ja yksi niistä on tietysti kontrolloitavuus. Eli kaiken sen, siksihän tieteessä käytetään alaviitteitä, loppuviitteitä, pitkät lähde- ja kirjallisuusluettelot, koska kaiken pitää lähtökohtaisesti olla kontrolloitavissa. Toki niin kuin luonnontiede on siinä mielessä eri juttu, että laboratoriossa tietyn prosessin läpikäymällä kaikkien pitää saada tuotetusta salmiakkia tai nitroglyseriiniä tai mitä hyvänsä, mutta ihan ei olla siellä ihmistieteissä, mutta kuitenkin sitä kohti vähän niin kuin pyritään. Niin, siis siinä joku mielessä. Joku voi tarkistaa, joo, niin kyllä, onko näin. Kyllä, nimenomaan. Että jos mä väitän, että emäntä se ja se sanoi jotain vaikka Someron käräjillä 1656, niin se täytyy olla siellä niin kuin otettuna oikeudenkäyntipöytäkirjaan, aivan. Mitä se sanoi se emäntä siellä käräjillä. Ja siinä, kun väillä kirjoittaa kirja-arvosteluja niin kuin kollegoiden kirjoituksista, niin itse mä en niin kuin pidä siitä, että kun on ikään kuin tutkimuskirja, että sinne laitetaan jotain, jota ei löydy lähteistä. Siis mä tartan siis siinä mielessä, että kuvataan ihmisiä. Mä muistan yhden kirjan, jossa joku matami heilutti pulleaa sormeaan, niin mä olin, että grrr, näkyykö oikeasti mistä sieltä? Näkyy, että niin, se on pullea? Niin, mistä me tiedetään, että se sormi oli pullea? Niin. No, mutta kuitenkin on erikseen sitten varmaan ihan hyvä asia, että on olemassa myös niin kuin tietokirjoja, myös oikeushistoriasta ja kaikesta muusta, mutta se on hyvin erilaista. Kyllä. Sitä voi tehdä niin kuin ilman tutkimusta. Voit käyttää lähteitä vähän eri lailla. Niin, ja monet tietokirjailijat, ja siitähän on ollut tätä eettistä keskustelua myös viime vuosina, että käyttääkö tietokirjailija ikään kuin tutkijoiden tekemää, ryöstöviljeleekö hän. Tai toimittaja, niin kuin tässä oli yksi varsinainen kohutapaus. Tunnettu toimittaja Maria Pettersson, teidän Turun yliopiston ihmisten niin kuin työtä yksinkertaisesti hyödynsi aika kyseenalaisella tavalla, ainakin minun mielestäni. Mä en tiedä vähän tekijänoikeusasioihinkin. Niin, en ole niin kuin kauhean perehtynyt tähän, en juridisesti enkä niin kuin tieteilijänä, mutta niin kuin totta kai siinä mennään niin kuin tämmöisiin vaikeisiin rajanvetotapauksiin, ja siinä mielessä on toki positiivista, että tutkijat itse myös popularisoi sitä, ja tämä podikin on tietysti myös tieteen popularisointia, ja se kuuluu meidän tehtäviin ilman muuta, mutta se on eri asia. Se on, niin, mä pitäisin niin. Ehkä siinä mielessä, tai siis niin kuin kaikki genret on tervetulleita, mutta mä en tykkää siitä, että lukija ei tiedä, missä genressä, mitä genrejä hän lukee, jos hän ikään kuin kuvittelee lukevansa tiedettä, mutta siellä on niin kuin sen tieteilijän jotain niin kuin mielikuvitusta mukana. Näin kirjailijana olen kyllä myös sitä mieltä, että jätetään niin kuin hyvät tunteisiin vetoavat tarinat meille kirjailijoille. Pysykää te vaan niin kuin tutkijat niissä tosiasioissa, älkääkä tulko sieltä. Joo. No toki siis kyllähän esimerkiksi mikrohistoriassa joudutaan sitten ikään kuin täyttämään niitä aukkoja konteksteilla ja vastaavaa, että siinä mielessä, mutta tavallaan se, että lukija pidetään koko ajan perillä kartalla siitä, että mitä me tiedetään, mikä on tulkintaa ja mihin ne perustuu. Voi kai nyt jonkin verran tutkimussakin spekuloida, että voi olla näin tai näin, kyllä, vaikka emme kyllä. tiedä, mutta se kunhan pitää se, erottaa siitä, niin, kunhan sen ikään kuin avoimesti kertoo silloin, ja mä tykkään tosi paljon historiallisista romaaneista, mutta mä haluan tietää, että missä me mennään, että jos mua kiinnostaa joku kysymys, mistä mä kaivan sen tiedon, mistä mä pääsen tarkistamaan, jos mä itse haluan viitata johonkin sen kirjan tapaukseen esimerkiksi, tai siteeraan sitä tai vastaavaa, mistä mä löydän sen alkuperäislähteen, ja jos mä en löydä sitä, niin
Niin, takavuosinahan tässä käytiin vähän niin kuin kirjallisuussotiakin Suomessa. Vähän jo ennen meidän elinaikaammekin, kun Väinö Linnan täällä Pohjantähden alla romaanisarja tuli. Ja se niin kuin tosiasia vaan on, että se on muokannut suomalaisten näkemyksiä vuoden 18 sodasta varsin voimakkaasti. Siitä huolimatta, että tutkijat kyllä aika kärkkäästi huomasivat sieltä niin kuin virheitä suoraan sanottuna. Niin, mutta se on tietysti se aika vähän takana, että yksi romaani voi. Mutta tosiasia on, että suomalaiset monet pitävät sitä niin kuin adekvaattina kuvauksena, mitä tapahtuu, ja se ei ehkä kaikkia tutkijoita ihan miellytä. Niin, no mutta jos sitä lähdetään lukemaan romaanina, eikä minään tämmöisenä niin kuin tietokirjana. Niin. Tai se ongelma ehkä vähän on just tässä niin kuin kirjallisuuspiireissä. Niin. Joskus valitettiin, että Suomi on maailman ainoa maa, missä romaaneja arvioidaan ja arvostetaan sen mukaan, että kuinka ne vastaa todellisuutta, siis romaaneja. Niin, niin. Mutta totta kai virheitä sattuu meille kaikille, että myös tutkimuksen parissa, että sitä ei välttämättä halua edes avata vanhoja kirjojaan, jos huomaakin jonkun kirjoitusvirheen tai jonkun asiavirheen tai muistaa, että ai vitsi, tota lähdettä mä en käyttänyt ja onpas noloa. Mutta joskus sitä käy päinvastoinkin ja muistaa, että vitsi, sanoinko mä todella näin nerokkaasti tässä teoksessa? Hyvinä päivinä, että kyllä mä oon sitten. Mutta yleensä täytyy kyllä sanoa, että ei paljon tuu tavallaan katseltua taakseen, että sitä on niin paljon tehtävää siellä niin kuin tutkimuslistalla. Että... No mutta nyt katsellaan vähän taaksepäin. Okei, katsellaan. Tässä huomasin, väitöskirja alkaa olla kohta 20 vuotta. Jeesus, onko siitä jo? Ei ole niin kauan vielä. Minä en ole siihen perehtynyt, joten nyt Miian velvollisuus on minua ja kansalaisia vähän kertoa tästä niin kuin väitöskirjasta, joka on hyvin kiinnostava. Se kertoo siis avioliiton historiasta täällä Ruotsissa, eli siis myös Suomessa, sieltä niin kuin keskiajalta 1600-luvulle. Ja avioliitto on ollut hyvin erilainen asia silloin. Sen jokainen ymmärtää, mutta siellä on todella hämmentäviä ilmaisuja jo teoksen esittelyssä, josta minäkään en ollut ikinä kuullutkaan. Eli joskus esimerkiksi avioliittoin kuuluu solmimisen salainen vaihe kuin vuoteeseen johdattaminen. Siis mitä ihmettä? Erittäin julkista. Niin. Mitä? Joo, siis mä tosiaan väittelin 2004 täällä hyvänen aika. Joo, sehän on tosiaan samanikäinen kuin mun vanhempi poika. Esikoinen on kaikille meistä niin, tärkeä. Kyllä, kyllä. Täytti just 18 tänä kesänä. Täyttää 19 tuossa viikon päästä, mitä siitä tulee. Joo, hyvänen aika. Eli se käsitteli sitä, että miten avioliitto solmittiin keskiajan Ruotsissa ja alun perin. Ja sitten ikään kuin mä tarkastelen sitä keskiaikaa ja uuden ajan alkua, eli 1600-luvun alkupuolelle. Ja siinä tapahtui yksi niistä mun pääväitteistä tai pointeista on se, että siinä tapahtui muutamakin mullistus, joista ensimmäinen oli tietysti se, että katolisen kirkon opit avioliitosta rupesi muokkaamaan niitä käsityksiä, mitä täällä oli avioliiton solmimisesta. Ja sitten vähän myöhemmin niin reformaatio muutti taas jonkin verran sitä. Mutta mun väite on ikään kuin se, että näistä muutoksista huolimatta se avioliiton solmiminen oli koko tämän kauden aikana pikemminkin tämmöinen monta ikään kuin oikeustointa kattava prosessi, että se ei ollut semmoinen pistetapahtuma, että nyt mä oon naimisissa, naps, nyt mä en enää ole. Niin, tai niin, siis se nyt käsitetään. Joo, eli niin kuin, nyt mä oon sinkku, naps, nyt mä oon naimisissa. Niin, niin niin kuin se on nyt. Niin, ennen se oli enemmänkin prosessi. Kyllä, eli siinä tarvittiin useita erilaisia ikään kuin vaiheita, ja sitten kun ne kaikki vaiheet oli käyty loppuun, niin sitten oltiin ikään kuin, lopullisesti yhteisön silmissä naimisissa, ja se vuoteeseen johdattaminen oli tietysti sitten yksi näistä kohokohdista. Siis hääjuhlatko päättyi siihen, että pari saatetaan vuoteeseen yhteisvoimaa? Joo, no tavallaan, koska sitten herättiin vielä seuraavana aamunakin, ja silloin varsinkin näissä aatelispiireissä annettiin se huomenlahja. Aivan. Joka oli myös joka edelleen jotenkin kulttuurissa toimitus. Jotenkin kaiketin jäljellä jossain päin maailmaa. Joo, no kyllähän tämmöisiä niin kuin morsiamen hintoja ja vastaavia on edelleenkin monissa kulttuureissa, mutta se huomen lahja oli erittäin tärkeä statussymboli aatelisille, ja se oli tärkeä osa sitä avioliiton solmimista myös siinä
keski- ja varsaluudelajalla. Mutta tosiaan niin se vuoteeseen johdattaminen niin oli siis sitä, että hääväki on paikalla, kun aviopuolisot laitetaan vuoteeseen ja peitto vedetään. Peitto sentään päälle. Peitto päälle, ja siinä mahdollisesti tapahtui jonkinlaista kristillistämistä siinä, kun aviovuode siunattiin papin toimesta tai jotain vastaavaa. Se oli tämmöinen päälle liimattu kristillinen riitti siinä tämmöisessä niin kuin erittäin ruumiillisessa ajattelussa siitä, mitä se avioliitto pannaan täytäntöön. Mutta varmaan tätä ei nyt ihan kaikissa mökeissä tehty, että se oli varmaan sitten vähän niin kuin ylempien yhteiskuntaluokkien asia, näin suuri prosessi, vai? En mä tiedä. Meillähän ei ole hirveästi lähteitä, mutta ne lähteet, mitä meillä on esimerkiksi 1500-luvun loppupuolelta, niin antaa kyllä silti ymmärtää, että siinä saattoi olla tämmöisiä useita vaiheita. Ja sitten esimerkiksi sen kihlauksen jälkeen jossain talonpoikaistaloissa saatettiin niin kuin muuttaa yhteen ja ruveta yhdessä huushollaamaan sitten pitämään sitä taloa ja ikään kuin katsomaan, että tuleeko tästä mitään ja sovitaanko yhteen. Ja onko järkevältä siinä kuulostaa. Niin, tämmöinen vähän niin kuin avoliittovaihe siinä, mutta kirkon silmissä kyse oli siitä, että oliko harrastettu seksiä. Niin se oli oleellinen. Niin, että onko se muuttunut tämmöiseksi purkamattomaksi avioliitoksi vai ei. Että tietysti avioeromahdollisuushan tuli sitten reformaation jälkeen uudestaan, kun sitä se katolisen kirkon aikana tietysti oli kadonnut. Joo, sitten tässä se toinen, niin kuin ehkä ainakin minun näkökulmasta, se niin kuin laajempi, isompi kysymys tässä asiassa ja vähän muutenkin, ja olet kirjoittanut ja tutkinut sitä sitten suuremminkin, on tämä eurooppalainen kanoninen oikeus. Sana on varmaan suurimmalle osasta suomalaisista aika outo, mutta se siis tarkoitti katolisen kirkon. No siis kanoninen oikeus on oikeastaan vain kirkko-oikeutta. Niin, se oli nimenomaan katolisen. No, oli luterilaistakin kanonista oikeutta tai protestanttista, että siis sinänsä ja ortodokseilla on oma kanoninen oikeutensa tai kirkko-oikeutensa. Että siinä mielessä niin, se tarkoittaa oikeastaan vain kirkko-oikeutta. Mutta joo, mut usein kanonisesta oikeudesta puhuttaessa tarkoitetaan meidän niin kontekstissa ennen kaikkea katolista kirkkoa ja meidän keskiaikaa, jolloin se vaikutti. Niin, tästähän on sitten vähän niin kuin tämmöistä leveämmällä pensselillä tehty oikeuskulttuurista keskustelua käyty, kuinka silloin keskiajan Euroopassa ikään kuin, paitsi se katolinen kirkko levitti sitä valtaansa kaikkialle, sillä oikeusjärjestelmää hivutettiin tänne pohjan perukoille asti. Kyllä. Mutta sitten myös oli sellaista sekulaaria roomalaisesta oikeudesta perintyvää oikeutta, joka myös ikään kuin lähinnä oppimisen myötä, opiskelijoiden myötä levisi ympäri Eurooppaa. Joo. Eli tämmöinen niin kuin kansallisen ja paikallisen yhteispeli semmoisen niin kuin ylikansallisen oikeuden kanssa. Joo, itse asiassa sun siihen Jus Commune -artikkeliin opiskelijat viittaa siihen tosi usein, että tälleen niin kuin sitä ei ole kuin 25 vuotta, kun mä oon tällaisia asioita miettinyt. Opiskelijat löytää sen kuitenkin tosi hyvin aina ja viittaa siihen. Joo, mutta oikeastaan voi sanoa silleen vähän karkeistain, että se roomalainen oikeus oli tämmöinen niin kuin vapaamatkustaja kanonisen oikeuden kärryissä. Siinä ei ollut ketään enää, roomalaiset oli vähissä työntämässä sitä. Roomalaiset oli vähissä täällä Pohjolassa, mutta kirkonmiehiä riitti. Eli nykyään puhutaan usein, varsinkin tuossa 2300-luvulla, niin ehkä puhutaan Jus Communesta, joka on yliopistoissa syntynyttä oppinutta oikeutta, jossa se roomalainen ja kanoninen oikeus on tärkeimmät elementit. Ja se tavallaan niin kuin sekoittuu toisiinsa niin, että kanonistit kommentoi roomalaista oikeutta ja roomalaisoikeuden ihmiset kommentoi kanonista oikeutta. Ja sitten muodostui tämmöinen oppinut oikeustiede, jossa ei enää joskus 1400-luvulla välttämättä tarvinnut enää määritellä, että ootko sä kanonisti vai oletko sä romanisti tai sivilisti, niin kuin silloin sanottiin. Että se sitten se tavallaan sitten myöskin tuli varsinkin sitten 1500-luvulla, 1600-luvulla varsinkin Saksan ja noiden yliopistojen kautta sitten se ikään kuin se aalto. Niin, että kun meille runoilijoille, toisin kuin teille tutkijoille, sallitaan leveällä pensselillä sutiminen. Juu, suudin rauhassa. Niin minähän olen tästä taannoin aikanaan spekuloinut, enkä ole nyt ihan ainoa myös tutkija, että sitä tekee. Ikään kuin tehnyt tämmöisen historiallisen analogian
Että toisen maailmansodan jälkeen Euroopassa, ehkä maailmassa muutenkin, alkoi ikään kuin jotain vähän samanlaista tapahtua kuin silloin keskiajalla. Että meillä Euroopassa alkoi syntyä Euroopan unioni ja Euroopan neuvoston ihmisoikeussopimus ja sitten YK:n ihmisoikeusjärjestelmä. Mm. Ja sitten ne alkoi ikään kuin levittäytyä eri maihin ja sitten yhteispeliä näiden kanssa. Tällainen niin kuin leveä kulttuurinen argumentti, että meillä oli keskiajan maailma, jossa oli paikallisen ja ylikansallisen yhteispeli, ja sitten oli semmoisen kansallisen vaihe, missä se oli nimenomaan valtion oma juttu, ja kellään muulla ei mitään sanomista. Joo. Niin tämän, mun mielestä se on herkullinen analogia, mutta oikeasti analogiathan on historiassa tosi vaarallisia. Että mitä mieltä sä oot tästä? No toihan on erittäin poliittinen kysymys, että kysehän on siitä, että miten yhtenäinen oikeuden pitäisi EU:ssa olla. Mm. Ja oliko se sitten kovin yhtenäistä silloin varhaisella uudenlaajallakaan. Tästä on erittäin paljon erilaisia käsityksiä, että se Jus Commune oli eri puolilla Eurooppaa pikkasen erinäköinen. Mielessä... Niin kuin EU-direktiivit, jotka kansallisesti pannaan täytäntöön, niin nehän pannaan eri lailla täytäntöön Espanjassa ja Suomessa. Joo. Ja se on myös erittäin poliittinen kysymys siis siinä, että näillä tutkijoilla, jotka rupes puhumaan jotain Jus Commune ja uusi Euroopan Jus Commune. Mm-hmm. Että siinä tavallaan tehtiin tämmöinen rinnastus siitä, että aikaisemmin meillä oli Jus Commune, nykyään meillä pitäisi olla tämmöinen uusi eurooppalainen Jus Commune. Niin pitäisi, kun sitten toinen väite on, että se ikään kuin on jo. Niin. No, mutta että kyllähän se on muuttunut jo meidän niin kuin opiskelu- tai aikanamme se, että kun me aloitettiin opinnot 90-luvulla, eihän silloin, se oli hyvin kansallis Suomen lakikeskeistä se. Kyllä, joo. Ja nyt mitä on arkituomioistuimessakin joudutaan sitten pohtiin EU-asetuksia ja ihmisoikeuksia myös. Että onhan se niin kuin iso muutos käynyt tosi nopeasti mun mielestä. Joo. Mutta toki sitten se on eri asia, että tykkääkö kuka ei. Että joidenkin mielestä tietysti pitäisi olla enemmän kansallista päätösvaltaa, jotkut sitten arvostaa sitä. Mutta se on sitten ehkä arvottaminen toinen kysymys. Niin, ja sitten mennään jo politiikan pariin, että eduskunnassakin on varmasti puolueita, joilla on erilaisia kantoja tästä asiasta. Niin, mutta se on tietysti vähän eri kysymys kuin kuvailla, kuvailla asiaa. Kyllä. Joo, sitten toinen asia, mitä sä kiinnostavasti, mä en tiedä kuinka paljon laajalti tiedetään, tänään on merkki vuotta elämme suomalaisessa oikeushistoriassa. Turun hovioikeus. Kyllä. Perustettiin täsmälleen 400 vuotta sitten, ja sinulla, Mialla, on siinä nyt tärkeä rooli ollut tämän juhlinnassa, vai miten? No siis sanotaanko, että on ollut väsäämässä tämmöistä kirjaa, joka juhlistaa tätä vuotta, jossa käsitellään Turun hovioikeuden ihmisiä tai Turun hovioikeuden suhdetta kaupunkiin ja Turun hovioikeuden henkilökunnan historiaa ja sitten myös näitä jotain oikeuskäytäntöä. Mutta tällä hetkellähän me ei tiedetä niin paljon Turun hovioikeuden historiasta kuin me haluttaisiin, koska tässä Turun suuressa palossa, joka oli 1827, jos mä nyt muistan oikein, niin tuhoutui suurin osa melkein täysin hovioikeuden lähteistä. Mutta tiedetään kuitenkin jotain, ja nyt mä oon käynnistelemässä tämmöistä tutkimusinfrastruktuurihanketta, jolla pyrittäisiin niin kuin muiden lähteiden kautta, tai tuomalla virtuaalisesti kaikki tiedossa olevat lähteet yhteen, jolla saataisiin niin kuin nähtyä, että mitä kaikkea se Turun hovioikeus teki siinä 200 ensimmäisenä vuotenaan. Niin, kai ne jotenkin niin levisi maailmalle, vaikka ne alkuperäiset tuhoutu heidän jotkut dokumenttinsa. No ainakin osittain tietysti, koska osahan, siellä on niin kuin isoja aktinippuja, missä on hirveästi alkuperäisiä dokumentteja, ne on tietysti poissa, ne on tuhkaa, mutta on paljon kirjeitä, jotka käsittelee kysymyksiä, joita on ratkaistu siellä. Hovioikeus kirjoitti kirjeitä monille eri viranomaisille, ylemmät tuomioistuimet alemmille, alemmat paikalliset tuomioistuimet kirjoitti Turun hovioikeudelle ja päinvastoin, ja sitten taas Tukholmaan kirjoitettiin hyvinkin paljon kuninkaalle ja tälle, että kyllä sitä aineistoa, nyt kun sitä pikkuhiljaa ruvennut listaamaan, niin on yllättävän paljon. Eikä siis, onko siis niin, että Mia on siellä ollut Tukholmassa penkomassa Suomen historian niin kuin hippusia no, Tukholman arkistoista, mitä Turun hovioikeuteen liittyy? Olen jo pikkasen raaputtanut sitä, kun mä oon tehnyt
tutkimusta Svean hovioikeudesta, eli siitä isosiskosta, joka perustettiin vajaa 10 vuotta ennen Turun hovioikeutta. Että siellä esimerkiksi oli sellaisia tapauksia, jotka oli aloitettu, pantu vireille Svean hovioikeudessa, mutta jotka lähetettiin sitten Turkuun, kun se tuomioistuin perustettiin. Että siellä on hirveät määrät aineistoa siellä Tukholmassa, jota pitäisi nyt sitten pikkuhiljaa, jos rahoitusta saadaan, niin ruveta kokoamaan tämmöiseksi virtuaaliarkistoksi. Niin, tämä kuulostaa siis näin ulkopuolelta katsoen tosi mielenkiintoiselta, kun mulla on välillä sellainen vaikutelma, että osa historian tutkimuksista on joidenkin tosi puhkitutkittujen aiheiden ja aineistoja, vaan uudelleen tulkintoja. Mutta nyt on siis ilmeisesti ihan uutta tietoa, uusia dokumentteja, joita ei ole ennen niin kuin huomioitu vielä löydettävissä. Se siis tuntuu aika moiselta. Siis, joo, siis siinä mielessä, että tämän hankkeen hienous olisi siinä, että se toisi niin paljon niitä neuloja eri heinäsuovista yhteen, joo, että siellä voisi tehdä niin kuin isoja, sit saisi niin kuin kokonaisuudessaan ison aineiston niistä sadoista ja tuhansista pikkuneuloista. Ja sitten tietysti on semmoisia isoja neulakokoelmia, jotka on esimerkiksi Ruotsissa. Ja koska ne on siellä, niin ei sit pitää olla aina tutkimusrahoitusta, jotta sinne pääsee katsoa, kun niitä on digitalisoitu. No, mutta täytyyhän nyt vaikka hovioikeus ja Turun kaupunki varmaan mittaamattomassa viisaudessaan rakastaa, että heidän kaupunkiaan näin ja oikeusistuintaan näin nostetaan, että eivätkö ne sitten tue tällaista tärkeää projektia? No tämä on oikeastaan koko suomalaisen historiatutkimuksen kannalta aika tärkeä avaus niin kuin varhaisemmista ajoista. Toivottavasti sanotaanko säätiöt ja rikkaat rahoittajat, jotka pitää kulttuuria ja tutkimusta pystyssä veronmaksajien lisäksi, niin pystyy myöntämään isoja rahoituksia tämän tyyppiselle, koska se, mikä tässä eniten maksaa, on ihan puhtaasti valokuvien ottaminen, koska tämä digitalisointi on se kallein homma, että se tutkijan vuoden työ on niin kuin paljon halvempaa kuin se, että joku ottaa ne kuvat ensin. Täytyy tähän vähän sivupolkuna sanoa, kun olin kansainvälisen ihmisoikeusjärjestön luottamustehtävissä ja opin vähän sitä, kuinka rahoitusasiat menevät maailmalla, niin mä sanoisin, että jos tämä tilanne olisi vaikkapa Yhdysvalloissa, niin aika äkkiä rahaa haettaisiin ja sitä tulisi vaikkapa isovalta asianajotoimistolta, jolla on tietty summa taiteen tieteen tukemiseen joka vuosi, mutta Suomessa tämmöinen niin yksityinen kulttuurin tukeminen ei taida verotussyistä edes olla niin laajamittaista kuin se on joissakin maissa. Ei varmaan olekaan. Tai sitten täällä ei myöskään ketään semmoista miljonääriä, jolle voi käydä esittelemässä tämän hankkeen, niin kuin, että nyt olisi tosi hyvä hanke, että irtoaisiko milli, sillä saataisiin tosi paljon tehtyä. Niin, mutta mä sanon, mun kokemus, että se on niin kuin valtava kulttuuriero. Isossa osassa maailmaa niin kuin, on vähän sellainen niin kuin moraalinen velvollisuus rikkailla, eikä vain rikkailla, vaan vauraalla ihmisillä tukea. Mm. Ja he tukevat koko ajan. Toki he saavat sitten myös verohelpotuksia, mitä Suomessa ei ole, mutta niin Suomessa mun mielestä odotus on, että aina joku valtio anna rahaa tuntuu olevan se, että ei myöskään sellaista kulttuuria, että esimerkiksi yritykset tukisivat. Niin. Että se on vähän ehkä myös mieli tämmöisestä, mitä pidetään niin kuin sopivana ja hyvänä asiana. Niin, ja mä luulen, että ei ole semmoista löysää rahaa. Että kyllä mä luulen, että ehkä näihin vanhoihin... Kyllä opera saa, se on kai ainoa. Mutta mä tarkoitan tämmöisiä, niin kuin, jos katsotaan jotain 70-lukua tai 80-lukua, niin kyllähän näistä instituutioista on tehty tämmöisiä historioita. Mm. Luultavasti sen instituution itsensä rahoittamana ainakin osin. Mutta ja sitten oli niin, niin pienet piirit, että kyllä järjestettiin jostain säätiöstä, mutta nykyään kaikki on kilpailtu. Ja esimerkiksi tätä hovioikeuskirjaa varten ei käytännössä saatu mistään rahaa, vaikka miten yritti sanoa, että joo, mutta tämä tuottaa ihan uutta tutkimusta. Mutta... Ja ilmeisesti siinä professori Korpiola olisi kouluttamassa myös uusia tutkijoita ja vaikka graduntekijöitäkin jopa jo. Projektillahan usein työllistetään aina muuta. Eikö se professorityö nykyään on melkein sitä, että hankitaan muille rahoitusta? No joo, optimaalisesti, jos aikaa riittäisi jokaiseen asiaan, mutta niin kuin, meillä on tämä kokonaistyöaika, joka menee aina niin kuin paljon yli, että näistä ylitöistähän ei tunnetusti yliopistolla makseta. Että. Rakkaudesta ihmiset on alalla, niin silloin niitä herotetaan kyllä kaikki. Näin, kyllä. Näin se on. Se on se, kun intohimo on, niin silloin ei lasketa niitä tunteja. Niin, kello tuli 4, no lopetanpa tähän. Niin.
Mutta näin kuulijoille sitten myös vielä tiedoksi, että Mia Korpiola on kyllä sanotaanko näin poikkeuksellisen tuottelijassa laaja-alainen tutkija, että emme kyllä tässä ehdi kuin raapaisemaan monia aiheitaan, joita interwebsistä jokainen voi käydä etsimässä, on huomattavia määriä tämän lisäksi. Muutaman tästä vielä ehkä ehdimme pikkusen raapaista. Olet esimerkiksi sellaista tuoretta tutkimusta tehnyt kuin legal literacy, siis ikään kuin oikeudellinen tietotaito, joo, kyllä, oikeudellinen, niin mitä, jotain ikään kuin miten oikeus toimii käytännössä, ja nyt ei puhuta juristeista, vaan on varsinkin entisinä aikoina suuri osa oikeusjärjestelmää toimi vähän miten sattuu, kuka nyt lukee osasi melkein riitti. Niin, maallikkopohjalta, ja sitähän niin. Lautamiehethän on osa viimeinen tätä. Viimeinen jäänne. Niin, kyllä, tämmöistä katkeamatonta maallikkoperinnettä. Ja ylipäänsäkin tämä koko oikeudellisten ammattien historia on jotenkin kauhean myöhään niin kuin professionalisoitunut. Ainakin Suomessa. Siinä mielessä, että meillä on pitkään ollut tämmöinen vahva maallikkoperinne, joka tietysti nyt sitten on ikään kuin vetelee viimeisiään. Niin, mä tiedän niin kuin, tuomioistuinten ammattijuristeista itsekin, kun auskultanttina niitä istuin juttuja, niin semmoinen lautamiesvastainen henki on varsin voimakas, että niin. Ihmiset haluaisivat, että ammattilaiset tekevät ammattilaisen työt, mutta tästäkin voi tietysti olla montaa mieltä. Niin, no siis mä näkisin sen asian silleen, että että yksi tärkeimmistä tehtävistä, mitä lautamiehillä on ollut, on tuoda paikallistuntemusta ja tietoa sinne tuomioistuimeen tilanteessa, missä tämä henki tai tuomari ei ole se vakituinen tuomari. Vaan silloin ne kiersiä pitivät aina usein. Niin, siis jonnekin 50-60-luvulle asti nämä varsinaiset kihlakunnan tuomarit istu vaan niin kuin 30% ehkä kaikista jutuista. Aha, ja kukas ne loput teki? No auskultantit, sijaiset. Eli ne oli niin kuin ketä hyvänsä paikalle haalittuja juristeja, mutta henkilöt, jotka niin kuin ei välttämättä niin kuin tuntenut ollenkaan paikkakuntaa. Et esimerkiksi yksi tehtävä, joka lautamiehillä oli jossain esimerkiksi Pohjanmaalla, oli vaikka ruotsinkielisellä alueella, oli yksinkertaisesti niin kuin kertoa sille tuomarille, mitä ne jotkut sanonnat tai sanat tarkoittaa. Aivan, kun silloinhan ei ollut sellaista kielellistä yhtenäisyyttäkään, niin. Mitä me nykyään oletetaan. Ei, ja jos oli jotain murretta, erittäin vahvaa murretta, tai sitten jossain Karjalan kannaksella sama juttu, ei välttämättä Helsingistä tai Turusta tullut tuomari niin kuin tiennyt, mitä paikkakunnan murre oikeastaan, niin kuin mitä se joku asia tarkoittaa. Ja sitten Suomessa oli tämmöisiä kuntia itärajalla joskus ennen toista maailmansotaa, jotka oli venäjänkielisiä. Että jonkun lautamiehen piti olla venäjänkielinen, jotta niin kuin, koska ei ollut mitään tulkkeja tuomioistuimessa. Sekin on ikään kuin tosi moderni ilmiö. Eli monet asiat, jotka ikään kuin modernissa oikeudessa tai modernissa oikeudenkäynnissä on itsestäänselviä, ei vielä ollut sitä välttämättä 50-luvulla tai 60-luvulla. Että se oli vasta tulossa. Oliko niin, että tämä tutkimus tästä on ollut myös vertailevaa, miten Euroopassa on ollut asiat, tämä maallikkoiden osallistuminen oikeuden käyttöön? No siis, mutu on aina se, että täällä kaikki tapahtuu niin. Viimeiseksi ja kaikki on vähän kotikutosta tänne viime vuosikymmeniin niin. Asti. No kotikutoisuus voi olla, toisen kotikutoisuus voi sitten vähän myöhemmin ajassa ollakin tosi demokraattista niin, ja osallistavaa, sinne, niin. Kansanvaltaista. Ja se tavallaan, se on siinä myös vertailevaa, että mä oon nähnyt niin kuin Euroopassa kolme eri tämmöistä oikeusperinnettä tässä oikeudellisessa työssä. Eli se mannermainen, jossa on esimerkiksi nämä yliopistokoulutetut tuomarit pitkälti, ja myöskin tämmöiset notaarit, jotka on läpikäynyt tämmöisen notaarikoulutusharjoittelun ja ikään kuin tullut hyväksyttyä siihen ammattiin. Sitten on tämä common law-maiden tämmöinen erilainen järjestelmä, jossa on tämmöinen oppipoikamalli ollut näissä INSO-kooteissa, joissa on niin kuin täällä, et ei ollut välttämättä yliopistotutkintoa tai yliopistokoulutusta, vaan se käytännön harjoittelu
on tuottanut sen pätevyyden siihen oikeudelliseen ammattiin. Niin, muistan, kun menin sinne opiskelemaan, niin suuri yllätys oli, kun katsoin, että korkeimman oikeuden tuomari on kuollut, ja luen hänen kuolinilmoitustaan, niin sanoi, että hän on opiskellut klassisia kieliä, ja sitten hän meni Inns of Courtiin ja opiskeli asianajajaksi ja tuli tuomariksi. Just näin. Että se tavallaan, se on ihan erityyppinen malli sitten kuin Keski-Euroopassa ollut. Ja sitten on tämä, mikä on ollut pohjoisessa ja ehkä Koillis-Euroopassa, tämmöinen niinku maallikkoperinne, jossa tavallaan niinku, sen, niitä professionaaleja on ollut hirveän vähän. Ja niinpä se oikeudellinen tietotaito on ollut semmoista niin kuin skaalalla 0-100, että jotain siltä väliltä. Tämähän on myös niin kuin sukupuolikysymys, kun naiset oli tietysti työnnetty ulkopuolelle oikeusmaailmastakin. Jossain määrin. Ja sitten kuitenkin ne vähän niin kuin epävirallisesti vaikutti paljonkin, eikö niin? Kyllä saattoi. Kyllähän, jos esimerkiksi perheenjäsen oli estynyt, niin kyllähän nainen saattoi tulla hoitamaan tuomioistuimen miehensä asioita. Että ei se ollut niin, niin kuin ikään kuin niin ehdoton kuin mitä se lain kirjain antoi ymmärtää. Kyllä siinä tietysti oli semmoista praktisuutta ja joustoa, että asiat piti pystyä hoitamaan. Mutta tämmöinen niin muodollinen asianajo tehtävä ei sitten sopinut enää naisille. Mihin saakka, koska tämä muuttui? Se taisi olla itsenäisyyden aikaa. Nämä naiset yritti 1880-1890-luvulla, niin kuin ikään kuin he olivat näitä tämmöisiä konttoristeja asianajotoimistoissa, jotka yritti myös niin kuin tulla sinne oikeuteen tämän jonkun firman hoitaman asian käsittelyssä, tuomaan asiakirjoja tai lausumaan jotain ikään kuin päämiehen puolesta tai tälleen. Mutta sitten ikään kuin todettiin, että mies ei ole nainen, eli kun ruotsin kielellä oli määritelty, että kuka voi olla hoitaa oikeudessa toisen. Lukee man. Niin, siinä lukee man. Mutta että onko man silloin man vai onko man mensha? Niin, se voi tarkoittaa jossain niin, ja joissain ihmistä. Kysymyksissä oli jo tulkittu esimerkiksi, että testamentin tekokelpoisuus. Ja. Nainen voi tehdä testamentin, vaikka hän ei ole mies, eli niin kuin hän mensa voi tehdä sen testamentin. Mutta sitten katsottiin, että tässä kysymyksessä asianajossa niin nainen ei tule kysymykseen. Että se oli sitten uusi kamppailu. No entä sitten tuomioistuimen työntekijöistä? Täytyy taas, Jarkko, muistelee villiä nuoruuttaan oikeuslaitoksen parissa. Kun niin, se vasta villiä olikin. Espoon käräoikeudessa siinä haparoin heikoin kokemuksellisiin niin kuin valmiuksiin, niin kyllä se vaan niin oli, että se käräjäsihteeri, joka useimmiten oli nainen, pelasti kyllä Jarkonkin monesta kiipelistä. Niin. Semmoisella varsin mittavalla kokemuksellaan, että mitenkäs näitä sakkoja nyt määrätäänkään tässä, että kannattaisiko tehdä näin. Että ei tämä varmaan ole niinku uusi ilmiö. Ei varmastikaan ole uusi ilmiö. Ja jossain vanhoissa 1900-luvun alkupuolen tämmöisissä juristimuistelmissa todettiin, että niin kuin asianajotoimiston jotenkin tämmöinen ankkuri ja kiintopiste, tai majakka yössä oli tämä niin kuin konttoristi, jolla oli kaikki langat käsissä, kun nämä oli milloin missäkin päin Suomea reellä, matkusti jonnekin käräjämatkoille ja sudet ulvo jossain kaukaisuudessa, saattoi olla siellä viikkoja, niin kuka oli koko ajan siellä ikään kuin keskipisteessä siellä toimistolla ja otti vastaan kaikki ja kirjoitti asiakirjat ja hoiti asioita, niin se oli just se nainen. No kuka oli sitten ensimmäinen ikään kuin tutkinnon suorittanut nainen juristi? Onko se edes tiedossa Suomessa siis? Se riippuu, että mistä tutkinnosta sä puhut, koska oikeuksessa oli aikanaan 1800-luvun lopulla, 1900-luvun alussa erityyppisiä tutkintoja, joista vain yksi oli se the one and only oikea juristitutkinto. Aivan. Niin, et ennen Agnes Lundellia, joka oli siis ensimmäinen virallinen the-tutkinnon suorittanut nainen, ja virallinen ensimmäinen naisjuristi, niin ennen häntä oli monia muita naisia, jotka oli suorittanut oikeuksessa tutkinnon. Niin, hallintotutkinnon. Jos oli siinä opinnoissa... Ja nyt puhutaan mistä vuosikymmenistä? 1890-luvusta ja 1900-luvun ensimmäisistä vuosista. Aivan.
Eli siellä niitä hallintotutkintoja oli suorittanut kyllä niin useampikin nainen, mutta koska he eivät ole oikeita juristeja. Se niin, ei saa vielä istua käräjiä niin sanotusti. Niin silloin se ei kiinnostanut ikään kuin historiaa. Aha, aivan. Että he on niin kuin näitä unohdettuja ensimmäisiä naisia siinä suhteessa. Hyvä. Vielä ehdimme yhtä asiaa vähän raapaista. Huomasin, että en nyt tiedä, onko tämä tutkimus vai tietokirja, mutta olet kirjoittanut myös kirjan oikeustieteen opiskelijajärjestö Pykälä ry, siis Helsingin yliopiston oikeustieteen opiskelijoiden järjestön historiinkin. Niin oliko tämä nyt, kun puhuimme äsken tuossa tietokirjallisuuden ja tutkimuksen eroista, niin kumpaako tämä nyt on? No siellä on siis satoja viitteitä, että kyllä se tutkimusta, se on tiedettä. Tiedettä on jo. No niin, en ole siis teosta lukenut, mutta sellaisella kiinnostuin, että ehkäpä hankin sen vielä luettavakseni. Ja käyt siinä ikään kuin läpi, siis mun kokemukseni tosiaan taas, Jarkko, vaipuu nostalgiaan, niin silloin 90-luvulla, kun Jarkko ja Mia opiskelivat, niin sehän oli mun mielestä ihan vaan biletysjärjestö. Niin kuin opiskelijajärjestöt, varsinkaan politiikka ei kiinnostunut ja ehkä haaveiltiin, 80-luku oli ohi ja vähän niin kuin krapula siitä nousukauden pörssihuumasta, että kaikki vaan niin kuin juhli. Mutta ilmeisesti opiskelijajärjestöt on ollut kaikenlaista muutakin, myös joo, Pykälä. Joo, mitä, sitä, mitä me tiedämme 30-luvulla? Oliko ne, tuskin ne kommunisteja paljon silloin, oliko ne kansallismielisiä AKS-ihmisiä vai? No, siitä on tosiaan jo pari vuotta, tai pari vuosikymmentä tuostakin kirjasta. Tämä on tämä, että kun yhä nuoremmat ihmiset on vain keski-ikäisiä, tämä on ihan kauheita. Joo, se ainejärjestöt oli tavallaan niin kuin uuden tyyppinen opiskelijajärjestö, koska silloinhan oli tietysti mitä nämä nyt on? Osakunnat. Sehän oli se niin kuin vanha yliopistotoiminnan puite. Kyllä, se on se keskiaikainen traditio, on nimenomaan osakunnat. Ja ainejärjestöt oli uusi ilmiö siihen aikaan, jotka oli niin kuin riippumatta siitä, mistä päin Suomea tuli. Ja silloin tavallaan oli tämmöinen niin kuin pakkojäsenyys osakunnissa. Niin se ikään kuin toi yhteen kaikkia sen alan edustaa niin kuin opiskelijoita ja ajoi nimenomaan sen alan opiskelijoiden asemaa, eikä jonkun osakunnan asemaa. Ja se keskittyi tavallaan siihen substanssiin. Oli vähän tämmöistä maakunnallista järjestäytymistä myös. Sitäkin, joo. Niin tässä ikään kuin ajettiin sit sitä opiskelijoiden, tietyn alan opiskelijoiden asemaa. Ja sitten siinä tietysti niin kun oli yhteyksiä siihen, että niin kun tulee näitä ammattijärjestöjä. Oliko silloin jo lakimies tai juristiliitto nykyinen, niin oliko sitä olemassa vielä? No, mä oon kirjoittanut nuorten lakimiesten historiasta, niin se oli mun mielestä pikkasen myöhempi ilmiö, että se tuli sotavuosina. Opiskelijat järjestäytyi ensin. Joo, mutta, pikkasen aikaisemmin. Niin, mutta se on, että ammatillinen on vähän eri asia. Joo, mitä ne opiskelijat nyt sitten silloin niin kuin teki? Mitä kaikkea sieltä löytyi? Siellähän nyt on Suomen historian merkkimiehet ja naiset olleet varmaan siellä Kekkosesta alkaen. Niin, Kekkonen, joo, siis Kekkonen oli osakunnissa, hän oli vanhempaa sukupolvea. Mutta siis siellä oli paljon kansainvälistä toimintaa. Sitten tietysti niin siellä naisille oli oma tämmöinen niin kuin rinnakkaistoimintansa, että koska siihen aikaan naisopiskelijoita oli niin paljon vähemmän, niin heillä oli oma niin kuin toimintansa ennen kuin se sitten integroitiin osaksi tätä yleistä ainejärjestöä enemmän. Ja sitten kirjastoa, niin kuin hankittiin kirjoja ja sen tyyppisiä asioita. Että niin kuin, semmoista niin kuin vaatimattomasti semmoista edunvalvontaa. Ja sitten tietysti paljon informaatiota, oma lehti tietysti. Sitten Viivosko oli jo silloin lehti? Vai eri niminen? Se oli eri niminen. Mutta se perustettiin, nyt pitäisi tarkistaa näitä faktoja. Suurin mutta piirtein. Siinä joskus 50-60-luvun vaihteessa. Ja sitten se radikalisoitui niin paljon, kun itse asiassa nämä kaikki Suomen ainejärjestöt perusti yhteisen lehden, joka radikalisoitui niin paljon, että se ei enää saanut ketään mainostajaa muuta kuin puhutaanko nyt 60-luvun opiskelijaradikalisoitumisen 70-luvun ihan alusta. Ja sitten se ikään kuin hävisi koko lehti ja sitten Interviivos ikään kuin
tuli sitten uudeksi, vanhaksi ainejärjestölehdeksi. Toi politisoituminen on kiinnostava kysymys, kun niin kuin muistellaan noin aikoja, jolloin mekin kun opiskelimme, niin politiikka nyt ei kiinnostanut juuri niin kuin yhtään ketään yliopistolla. Mutta sitten meitä vanhemmat oli jotkut ehkä jo. Ja et, kun mulla on ollut se käsitys, että semmoinen niin vasemmistolainen radikalismi, koska 70-luvulla oli ennen kaikkea yhteiskuntatieteilijöiden ja ehkä humanistiopiskelijoiden juttu, mutta juristitkin oli siellä aika kiihkeästi monet mukana, että selvisikö sieltä kaikkia meheviä juttuja, ketkä kaikki ovat Suomenkin kuuluisista juristeista vaatineet sosialismia Suomeen. Varmaan niitäkin oli aika paljon. Kyllä, ja itse asiassa tiedekunnan silloisesta professorikunnasta, niin nyt he rupeavat olemaan jo eläkkeellä, mutta silloisesta professorikunnasta niin oli aika kiihkeitä vasemmistolaisia useatkin. Mutta se ei tavallaan ollut se mun pointtis, mutta kyllähän pykälän sisälläkin käytiin näitä poliittisia taisteluja. Oliko siellä ikään kuin taisteluja järjestön johdosta? Kyllä nimenomaan. Että siinä oli niin kuin tämmöiset, polarisaatio oli kovin jyrkkää siihen aikaan, että se ei ollut ehkä ihan uusi juttu, tämä polarisaatio politiikassa. No mites nyt sitten, jos sä katsot nyt opiskelijoita, niin kuin mä oon kuullut tässä podcastissa, on ollut vieraana monenlaista yliopisto- ja muuta korkeakouluopettajia, ja jotkut heistä on sanonut, että vähän samanlaista kiihkeää politisoitumista on joissakin oppiaineissa. Toisin se vaihtelee. Teatterikorkeakoulu äärimmäisenä, joka on kaiketi hyvin tuoksahtaa vähän 70-luvulta, mutta oikeustieteen opiskelijat nyt ei nyt aina yleensä ole siellä ensimmäisenä niin kuin meuhkaamassa. No nyt kun mä oon ikään kuin kilpailevan yliopiston palveluksessa, niin. Mutta mulle tulee silti edelleen tämän pykälän historian jäljiltä Interviivos, eli tämä ainejärjestön lehti, niin kun mä luin, niin kun olen lukenut koko Interviivoksen ja kaikkien ainejärjestön historian, joka numeron, vähintäänkin selailun läpi, jos en lukenut joka artikkeli läpi, niin nyt kyllä hirttää, mutta jos kuulee tämän, mutta onhan tämä niinku erittäin kevyttä tämä sisältö nykyään. Ahaa, kiinnostavaa. Joo, että tässähän oli erittäin voimakas 2000-luvun alkupuolella, oli erittäin voimakas tämmöinen yliopistopedagoginen suuntaus, jossa oikeasti niin kuin nämä opiskelijaedustajat erittäin vahvasti puhuu kaiken ongelmalähtöisen yliopiston niin kuin tämmöisen ilmiöoppimisen, se, että opiskelijat pitää ottaa mukaan ja olla paikalla ja bla bla bla, niin kuin, kehitetään voimakkaasti opetuksen laatua. Niin nykyäänhän tämä on ihan hylätty täysin. Ei niitä enää kiinnosta. Eikö ei se kiinnosta, hyvä viesti, että te opetatte hyvin siihen? Te opetatte siis hyvin. Ei, me opetetaan varsinkin hyvin, jos kenenkään ei koskaan tarvitse olla paikalla, mitään ei koskaan vaadita. Ai niin, kun etänä tehdään etänä pitäisi tehdä ihan kaikki. Joo. Ja anteeksi nyt vaan, mutta mun tehtävä ei ole taata, että opiskelijat voi tehdä kaiken etänä ja mahdollisimman helposti, vaan mun tehtävä on taata, että ne oppii. Niin, ei kyllä niin kuin saa mitään paljon ystäviä. Onko vielä läsnäolovelvollisuuksia missään opetuksessa? No mun opetuksessa kyllä niin kuin on aika isot jos sen kurssin haluaa suorittaa. Ei ole pakko tulla kurssille, mutta jos sen haluaa suorittaa, niin on tosi niin kun on oltava melkein joka kerta paikalla ja ainakin omassa debatissa, tai sitten ei voi suorittaa sitä, että aina siitä käydään neuvotteluja joidenkin opiskelijoiden kanssa, mutta tällä mennään. No mikä niitä nykyään opiskelijoita siellä oikeustieteellisessä kiinnostaa? Kuinka moni vaikka tekee progradun oikeushistoriasta tai loppututkielman? No. Ja onko ne politisoitunut yhtään? Ilmeisesti vähemmän kuin sanotaan sosiologit. Ei ne ole politisoituja ollenkaan. Että on onneksi opiskelijoita, joita kiinnostaa oikeushistoria. Osaa tosin sen takia, kun ne ei mahu niille suosituimmille graduryhmille. Mutta ehkä niin kuin, mä en tiedä, mitä Helsingissä on. Helsingissä on niin kuin varmaan eri tilanne ja eri niin kuin suosituimmat aineet, mutta mä oon ymmärtänyt, että Turussa on tällä hetkellä kuuminta hottia rikosoikeus. Eli kaikki haluaisi mennä rikosoikeuden kursseille. Onko siellä karismaattisia opettajia ehkä aiheuttavissa? Varmasti kollegat tekee työnsä erittäin hyvin, mutta itse mä oon tietysti sitä mieltä, että oikeushistoria on ihan niin kuin the one and only. Juu. Mutta
siis siinä mielessä oikeushistoria kuitenkin on ehkä vähän haastavaa opiskelijoille, koska se ajattelutapa on erilainen. Eli tavallaan meidän tutkinto tekee jotain oikein, koska ne oppii ajattelemaan kuin juristi. Ja sitten kun ne tulee mun seminaariin, niin mun täytyy opettaa ne pois siitä, yrittää opettaa ne pois siitä, että ne ajattelee kuin juristi, joka niin kuin näkee sen, että taivaalta on laskeutunut nämä kaksi laintaulua. Jumala on antanut tämmöiset niin poliittisesti neutraalit laintaulut, niin tämmöisen lakikirjan, jota sitten vaan erittäin tälleen niin teknisesti, ilman mitään intressiä tai intohimoa tai politiikkaa, niin tulkitaan. Niin. Että jotenkin... Sä haluaisit tietää, että mistä ne niin tuli ja kuka ne tuli ja kuinka niitä käytettiin. Niin, ja mä yritän sanoa niille, että tämmöistä arvovapaata lakia ei ole, vaan että nämä eduskunta, joka säätää nämä lait, on ikään kuin tämmöisten poliittisten intohimojen ja riitojen niin kuin tyyssiä, no joo, vähän kärjistäen, mutta laissa on kuitenkin, niin kuin näkyy tietyt poliittiset valinnat. No puhutteko te siitä, mistä mä oon itse aikanaan ollut kovasti kiinnostunut, se, että kuinka paljon sitten sen lain soveltajan, tulkitsijan, on se sitten tuomari, asianaja tai professori, niin kuinka paljon sen niin kuin siinä työssä sitten vaikuttaa vaikka sen ihmisen persoonan, vaikka nyt hänen sitten henkilökohtaiset arvonäkemyksensä ja ehkä ne poliittisetkin ja kaikki muut. Kun musta tuntuu, että sehän on se, että mistä juristit eivät mielellään puhu, koska he haluavat säilyttää sen asemansa puolueettomasti kerron, mikä on lain mukaista. Niin, ja... joku niin kuin lain orakkeli. Niin, ikään kuin ei tässä nyt, mä vaan kerron tietoa. Joo, kerron nämä faktat. Mutta tässä on vähän semmoinen melkein suuri valhe, jota kaikki juristit ylläpitävät ja omista eduista. Mä en tiedä, seurasit sä, mutta tässä oli hiljattain tämmöinen vero-oikeuden arvovapaudesta tämmöinen, voisiko sanoa, tieteen sisäinen kiista siitä, kun tämmöinen väittelijä mun mielestä tosi fiksusti ja niin kuin nosti kissan pöydälle, että vero-oikeusasiantuntijat eivät ikään kuin ole arvovapaita, vaan he ajaa asiakkaittensa asiaa lausunnoissaan. Se on itsestään selvää, mutta tätä ei saa sanoa ääneen. Niin, se vaikuttaa. Niin. Muuten ihmiset juristi koko professiosta, joo. Koska koko se valta riippuu siitä, niin, että me olemme puolueettomia. Niin, ja tähän seuraavaan hengenvetoon sä tietysti kysyt multa, että no mikä on ikään kuin mun lähtökohta ja positio, ja niin, mitä lauluja mä laulan. Niin. Mä en osaa itse sanoa sitä. Että no, puhutaanko tästä opiskelijoille? Vai pidetäänkö yllä sitä ikään kuin sitä fantasiaa? Mä nimenomaan herätän opiskelijoita. Mulla on kuva mun perusopinnoissa siitä, kun Mooses saa laintaulut. Tämmöinen keskiaikainen kalkkikivikirkkomaalaus, missä Mooses saa ne laintaulut. Ja mulla on kuva kuplasta. Ja mä yritän haastaa opiskelijoita miettimään sitä, että me ei olla kuplassa. Oikeus ei synny kuplassa, oikeutta ei tulkita kuplassa, vaan se on koko ajan tekemisissä sen yhteiskunnan kanssa. Ja sitähän me just oikeushistoriassa analysoidaan sillä historiallisessa perspektiivissä, sitä oikeuden ja yhteiskunnan välistä suhdetta. Että mä yritän väittää niille, että se kupla niin on pelkkä harha. Hienoa. Tämähän on hieno päättää. Kiitos, Mia Korpiola. Kiitos.